Katsotaan tämän DXF-tiedoston tekeminen, jotta voidaan tehdä laserilla erilaisia polttojuttuja. Ensin pitää avata tää musta kaatuneen maalipurkun kuva, tää Inkscape-ohjelma. Kaksoisklikataan siitä, niin se aukeaa siitä se ohjelma. Noin. Ja sitten tohon ohjelmaan pitäisi tuoda se haluttu kuva. Ja nyt tällä kertaa mä oon laittanut sen tänne muistitikuille, niin mä laitan tän tikun tähän koneeseen paikalleen. Tänne USB-porttiin. Noin, sekin kone jotain ilmoitteleekin. Mä suljin ne tuolta rastista, kun se laitettiin sinne paikalleen se tikku. Mutta täältä kun painaa tiedosto ja tuo ja valitsee kohteeksi ton äskeisen muistitikun, tuolta löytyy USB-muistitikku, niin näkee kaiken mitä siellä on. Ja tuossa on vaikkapa tommonen Danielin työ, niin painetaan Daniel ja avaa ja OK. Niin se työ, minkä hän hetki sitten piirsi, niin se tuohon ilmestyy. Se on siellä muistitikulla tallennettuna. Sitten painetaan polku, jäljitä bittikartta, apply. Niin se pitäisi tuosta tuon applyn painamisen jälkeen niin hävitä toi kuva. Kyllä se hävisi. Ja nyt se vaan tallennetaan sitten DXF-muodossa. Tiedosto. Tallennan nimellä. Tehdään siitä vaikka Daniel 2. Noin. Ja valitaan muodoksi vielä DXF14, koska se on ainoa muoto, mitä meidän laseri ymmärtää. Sen voi tallentaa nyt vaikka tonne ladattuihin tiedostoihin, että siellä on tuo sininen nuoli alaspäin. Ja nyt kun mä painan tallenna ja OK, se on jo aikaisemmin tallennettu, niin se varmistaa, että halutaanko se korvata, niin korvataan se. Korvaa. Ja sitten se alkaa hiukan miettimään tää kone ja hetken päästä se vielä voi kysyä jotain ja siihenkin vastataan OK. Mutta tämän jutun jälkeen niin me ollaan valmiita avaamaan se siinä laserpoltto-ohjelmassa se tiedosto. Kato, kyllä kysyy OK. Nyt se on tallennettu. Ja tämän videon voi katsoa uudestaan, jos se ei jäänyt mieleen, miten se homma tehdään.